vielä nyt yhteen pötkön kuunnellaan vielä Kaijankin esitys ja sitten tämän juhlataan. Ole hyvä. Joo, tämä Pälvin esitys, niin kuin Riitta sanoi, se on niin tiukka paketti, niin kovaa faktaa, että tuntuu, että tämän jälkeen ei ole enää ajatuksia tilaa miettiä vanhustenhuoltoa. Vanhustenhuolto, jota on samalla tapaa ajettu alas kuin näitä kaikenlaisia eläkkeisiin liittyviä etuuksia ja asioita. Ja jos ajatellaan, että me samanaikaisesti näin rankas tilanteessa, mitä kerrottiin eläkkeiden kehityksestä kaiken kaikkiaan, puhumattakaan nämä asumistukiasiat ja kaikkien pienimpien eläkkeiden saajat, niin sen jälkeen yhteiskunnan tahot on vielä osoitettu kylmää kättä varsinaisesti vanhusten huollolle, josta on tehty äärimmäisen maksullista ja kokonaan toisenlaista, mitä me ollaan aikanaan meidän sukupolvet mielletty ja koettu, että mitä on vanhuksen oikeus saada hoitoa. Ihan lyhyesti ensin, jos katsotaan, miten on vanhustenhuolto kehittynyt aivan karkeasti. 1800-luvullahan meillä oli köyhäinhoito ja tunnettiin vaivaistaloja nimillä ehkä semmoiset paikat, mihin varsinkin yksinäiset vanhukset ja taikka muuten huonoskunnus olevat ehkä vietiin tai pääsivät. Vasta sotien jälkeen tuli varsinainen kunnallinen kotihoitojärjestelmä ja vanhainkodit. Ja sitten karkeasti ottaen 80-luvulla ruvettiin muuttamaan vanhainkodeista palvelutaloja. Ja mikä se idea oli? Palvelutalo on se, missä laskutetaan kaikista toimenpideistä, avusta, huollosta, hoidosta, hoivasta, laskutetaan erikseen lääkkeet, ravinto, siivous, hygienia ja niin poispäin. Kaikki on laskun päällä, kun aikaisemmin vanhainkodissa siihen kuukausihintaan sisältyisi nämä kaikki. Ja mitä tässä on niin kuin paradoksaalista, niin tämä tulee tämä järjestelmä jopa yhteiskunnalle kalliimmaksi näin pelkästään jo sen vuoksi, että kun vanhainkodissa esimerkiksi lääketilaukset tehtiin kilpailuttamalla apteekista, mikä apteekki antoi vuosilääkkeiden tilaukset niin kuin edullisimmin, niin kuulin tässä muutama vuosi takaperin esimerkin siitä, miten nyt kun vanhus hakeekin reseptillä itse ne omat lääkkeensä, niin ne lääkkeet maksaa sama annos suunnilleen 3 kertaa sen verran kuin silloin, kun hän sai ne vanhainkodin tilaamana ne lääkkeet ja mitä vanhainkodin ja niin kuin sosiaalitoimen budjetista maksettiin sinne apteekille. Ja kun ihminen hakee ne yksittäin, niin sieltä tietysti tulee sikäli, kun tulee Kelan osuuksiin, mutta nythän nekin muuttuu koko aika, eli nämä omavastuuosuudet vaan nousee ja nousee. Ja samaten nämä katot, lääke- ja muiden kulujen katot, niin ne karkaa käsistä. Eli tämä järjestelmä, että ruvettiin vanhainkoteen muuttamaan palvelutaloksi, siihen muun muassa semmoinen selitys löytyi tuolta Lounais-Suomessa oli Marttilan, Tarvasjoen, Karinaisten, Auran kunta ja liitto, jolla oli yhteinen erittäin hyvin toiminut vanhainkoti, kunnollinen kivitalo, reilun kokoiset huoneet, riittävästi henkilökuntaa, hyvä ravinto, vanhukset voivat siellä hyvin. Mutta kun tuli 90-luvun alun lama, niin tilattiin konsultti selvittämään kunnan budjettiasioita, kun tätä kuntainliiton budjettitilannetta. Ja muun muassa Karinaisten kunnassa sanottiin suoraan, että ei muuten olisi mitään ongelmaa, mutta kun nämä vanhainkodin kustannukset teidän kuntaa kohti tulee liian suuriksi, että ne syö niin ja niin paljon budjetista. Sama koski näitä muita pieniä kuntia. Et nyt oikeastaan se on muuta vaihtoehtoa, kun pitää tämä vanhainkoti muuttaa palvelutaloksi, silloin voidaan ruveta laskuttamaan näitä vanhuksia eri tavalla. Ja tämmöisillä esimerkkeillä ja vaihtoehdoilla ja ehdotuksilla konsulttifirmat lukemattomissa kunnissa eri puolilla Suomeen kiersi ja kertoi, että kunta saa taloutensa kuntoon sillä konstilla, että laitetaan vanhainkodeista palvelutaloon ja ruvetaan laskuttamaan, että kyllä siellä eläkeläisillä rahaa on.
Tämähän on tämä vanha käsitys, että kyllä eläkeläisillä on aina rahaa tuonne varissa ympäri maailmaa. No, mitä sitten on sen jälkeen tapahtunut? Sen jälkeen nousi hyvin voimakkaasti omaishoito näköalan, koska palvelutaloihin ei ollut kans paikkoja. Palvelutalojen hinnat on hyvin kalliita, varsinkin jos ei ole sitä kunnanomistamaa palvelutalo, vaan on yksityinen. Niin siellähän, jos sä menet omalla kustannuksella, niin palvelutalon hinta on lähtökohdilta sinne 4000 euroa kuukaudessa, kun sä maksat kaikista näistä asumisesta ja palveluista, mitä sä noin keskimäärin tarvitset. No, kuka maksaa 4000 kuukaudessa, niin voidaan kuvitella, että se ei tavallista ihmistä silloin koske. Eli omaishoito on kasvanut tosi voimakkaasti sen tähden, ja siihen palataan hetken päästä tarkemmin. Nyt on nimenomaan tullut tämä laitosten alasajo, ja meillä on ainakin jo kolmas hallitus, mikä äärimmäisen voimakkaasti on ajanut näitä laitoksia alas. Muistan, Turussa on ollut itse terveydenhuollossa ikäni töissä, vanhustenhuollostakin osaan vanhainkodissa aikanaan, niin meillä oli lääninhallituksen järjestämä tämmöinen infotilaisuus, missä silloinen lääniylilääkäri Aki Lindén, jonka ehkä moni tietää ainakin, julisti ja kertoi, että 2000-luvulla tilanne on se, että ei kunnilla ole niin varaa pitää ja pitää niin mitään vanhusten huoltovuonna 2000-luvulla, niin se oli vallan jotain muuta, että kaikki hoidetaan kodeissa ja kotona vaan ollaan ja omaiset hoitaa ja niin poispäin. Mutta missään vaiheessa, kun oli puheet laitosten lakkauttamisesta, että on kamalat laitokset, kun ihmiset kärsivät ja niitä lakkautetaan, niin ei missään vaiheessa kerrottu sitä suunnitelmaa, että kuka hoitaa ne ihmiset, jotka sinne koteihin jätetään. No, tämä oli kaikki semmoista vahvaa pohjaa sille, että alkoi yksityistäminen, näiden palvelujen yksityistäminen. Tuli kolmatta sektoria, ruvettiin puhumaan ystäväpalvelujen tarpeesta. Kaikenlaisesta vapaaehtoistoiminnasta. Tiedätte varmaan kaikki, kuinka paljon koko aika nykyään puhutaan vapaaehtoistoiminta. Me pyritään siis, tavallaan meidät on aivopesty siihen, että vapaaehtoistoiminnalla ja ystäväpalvelutoiminnalla hoidetaan se, mikä kuuluisi yhteiskunnan hoitaa. Sitä varten on maksettu aikanaan veroja ja sitä varten kaiken aikaa maksetaan veroja, että yhteiskunta pystyy turvaamaan ihmisille nämä palvelut. No sen lisäksi kunnat on siirtyneet käyttämään ostopalvelupaikkoja, koska kunnat ei enää rakenna omia vanhan koteja eikä palvelutalojakaan paljon. Ostopalvelupaikat johtaa siihen, että ennen pitkää nämä ylikansalliset suuret veronkiertofirmat, niin ne myyvät näitä ostopalvelupaikkoja, joka tarkoittaa sitä, että monta kertaa pienessä kunnassa jollain tämmöisellä firmalla on monopoliasema ja se sanelee ne hinnat, millä hintaa se myy niitä palveluja kunnalle. Eli mitä se laskuttaa yhden vanhuksen hoidosta siellä palvelutalossa. On ruvettu ulkoistamaan kilpailuttamalla, missä on tilanne sellainen, että on enemmän paikkoja, mitä pitäisi saada niin vanhusten hoitojärjestykseen. Ja kun tämä kilpailutus on tehty, niin siellä tietysti ensi alkuun nämä isot monikansalliset, ylikansalliset yritykset kilpailee keskenään, pistää hinnat alas. Mutta paras tai pahin tilanne on se, että on jopa tehty sellaisia tarjouksia, että se firma, yritys, joka voitti sen, niin ei sillä ollutkaan tarjota minkäänlaisia palveluja ollenkaan. Eli se sopimus jouduttiinkin purkamaan, kun sitten ruvettiin vasta suunnittelemaan. Tämä oli Itä-Suomessa vuosi pari aikaa, en nyt olisi Rautavaara vai mikä oli kunta, mutta joka tapauksessa oli tilanne, että näin räikeästi menetellään jopa ja kilpaillaan ja koitetaan saada palvelut omiin kansioihin ja sitten loppujen lopuksi ei pystytä edes tuottamaan niitä. Puhumattakaan monista muista ongelmista, mitä tähän liittyy. No sitten on vielä erikseen tämmöiset franchising-yrittäjät, mitkä on yksi osa tätä yksityistettyä toimintaa, mikä on tiettyjen ketjujen alaista työtä. Mutta omaishoidossa vähän tarkemmin. Tämä on hyvin selvästi keino, millä kunnat purkaa
niitä velvoitteita, mitä pitäisi järjestää vanhuksille hoitopaikkoihin. On ollut jo vuosien ajan niin sanotusti omaishoitaja, palkkiot, jotka on täysin olemattomia, joiden varas kunnat keinottelee ja sanotaan, että vanhus hoitaa toista vanhusta kotona. Tämä on yksi tapa, kun siirretään kansalaisille itsellensä sen kaltainen vastuu, että sä hoidat ne omaisessa periaatteessa kehdosta hautaan. Helposti syyllistetään vanhusten hoitoon omaisia, jotka ei kykene, ei pysty joko oman taloudellisen, terveydellisen tai toispuolen Suomeen asumisen tai jonkun muun ongelman vuoksi, ei pysty hoitamaan. Tai sitten kun ne vanhukset, joilla ei ole niitä lapsia ja lapsenlapsia. Eli se vaan ei ole mahdollista, että vaan omaiset hoitaa aina. Jos katsotaan, keitä on omaishoitajat tänä päivä Suomessa. Puolet omaishoitajista on eläkkeellä. 25%, eli joka neljäs omaishoitaja on yli 75-vuotias. Jos katsotaan, että vanhusten, tämä määrä vanhusten hoitoa, mitkä nyt omaishoidossa, se maksaisi laitoksille 3,5 miljardia. Ja kun kunnat maksaa tukea ja palveluja 500 miljoonan edestä, siis 0,5 miljardin edestä, niin sieltä tulee silloin säästöä yhteiskunnalle kaiken kaikkiaan 3 miljardia, koska kunnat ja yhteiskunta satsaa pelkästään tämän 0,5 miljardia kaikesta siitä hoidosta, mikä maksaisi 3,5 miljardia, jos nämä vanhukset pääsisi hoitopaikkaan. Eli se yli 50-vuotiaiden, yli 75-vuotiaiden omaishoitajien tuottama tulos on kansantulos yli 3 miljardia euroa. Tämä on se joukko, kenestä sanotaan, että me ollaan pelkkä kuluerä, meistä ei ole enää yhteiskunnassa mihinkään. Mutta 3 miljardia yhteiskunnalla tulee tuottoa siitä, että vanhukset hoitaa omaisia. On ne sitten puolisoja, on ne sitten omi vanhempia, tai sitten on esimerkiksi vammaiset lapset. Tällä hetkellähän on ihan tämmöinen tietynlainen uusi ilmiö, kun entistä enemmän on myöskin ihmisiä, jotka ei pysty jäämään eläkkeen niin sanotusti eläköitymisikänä, vaan jäävät vielä tekemään keikkahommaa tai tekemään työtä sen jälkeen, kun varsinainen eläkeikä on tullut. Niin sitten on tosiaan siinä ikäryhmässä, siellä 60-70 välillä, on iso joukko ihmisiä, jotka huolehtii sekä niistä omista vanhemmistaan, jotka on siellä 90-vuotiaita, mutta huolehtii myöskin lapsenlapsistaan. Ja sanotaan niin, että nämä on niitä eläkeläisiä, kun on niin kuin mitään tuottamattomia, ne on pelkkä kuluerä, niin vaan maksetaan eläke. Eli tämä on niin kuin tärkeää huomata, että meidän tämmöinen itsetuntomme niihin kaikkiin tappeluihin, mistä Pälvi äsken puhui, niin se on täytyy olla todella vahva ja meidän täytyy uskaltaa olla liikkeellä, koska se, että vaaditaan kunnollisia eläkkejä ja kunnollista sosiaaliturvaa, niin se on vähimmitä voi olla, kun ajattelee, että kuinka paljon tämä joukko myöskin tuottaa yhteiskunnalle taloutta, rahaa. Eli säästöjä siitä, että tekee sitä omaa pitkää työpäivää vielä, ties kuinka kauan. No, kaiken kaikkiaan, jos ajattelee niin tätä meidän ikääntynyttä porukkaa, niin siinä kohtaa voidaan katsoa, että minkä kuntoista joukkoa me ollaan, niin 87% eläkeläisistä ei käytä säännöllisesti sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja ollenkaan. Eli tosi vähän. Johtuuko siitä, että jonot on pitkät ja eikä osata hakea ajoista, että ei jakseta ja antaa olla vaan. Mutta joka tapauksessa tämä on tilastollinen fakta, että 87% ei käytä ollenkaan säännöllisesti. Käy ehkä joskus silloin tällöin jossain kontrolleissa joku flunssa piikki hakemassa ja niin poispäin.
Ja yli 75-vuotiaistakin lähes 80% tulee toimeen omillaan ja elää niin sanotusti koton vielä itsenäistä elämää. Eli se kuluerä, mitä syytetään eläkkeellä olevista ihmisistä, niin se on täysin humpuukin. Meillä tuli vuonna 2013 vanhuspalvelulaki voimaan ja sitä ennen tehtiin ensimmäinen kysely, minkä verran on henkilökuntaa ja miten vanhustenhoito toteutuu. Ja siihen liittyisi myöskin se, että tsekattiin paljon, kun kunnat on tehneet lakimääräisiä vanhustenhuollon hoitosuunnitelmia, siis vanhuspalvelusuunnitelmia, semmoisia, jonka valtuusto pitää vahvistaa. Sitten kun laki oli ollut voimassa, tämä 2013 vahvistettu laki oli voimassa, niin sen jälkeen todettiin 2014, että vain 8% oli tehnyt niitä. Mutta kun tehtiin vielä tämmöinen voimavaraselvitys, minkä tasoisesti pystytään hoitoa antamaan, niin Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja Valvira, tämä valvontayksikkö, tekivät laitoksista myöskin tämmöisten hyvien kriteereiden luettelon, missä oli edellytyksenä, tai ei laitoksista, vaan kunnan kotihoidosta vanhusten palveluissa, että pitää vähintään 4 kertaa vuodessa vuorokaudessa olla kotihoito, eli kotihoitokäynti, tai mahdollisuus yöhoitoon, taikka viikonloppuna päästä hoitoon, jos omaisilla on esimerkiksi menoa, taikka jos äkillisesti kunnassa nouseekin tarve jonkun epidemian aikana tai jonkun katastrofin yhteydessä, niin pystytäänkö vastaamaan siihen tarpeeseen, että tarvitaankin paljon. Tässä oli taannoin jossain, kun oli nämä valtavat tulvat ja jouduttiin vanhuksi siirtymään vanhainkodeista jonnekin vallan muualle ja palvelutaloista ja niin poispäin. Eli tämmöisiin pystyy. Ja siitä kohdasta vaan joka 10. hoitolaitos on täyttänyt nämä hyvän hoitopaikan kriteerit. Ainoastaan joka 10. hoitolaitos. Kun Valvira tutkisi näitä eniten puutteellisia ongelmia, niin yleisin ongelma kuitenkin hoitolaitoksissa oli se, että oli liian pitkät tauot ruokailujen väliin iltaruokailusta aamuruokailuun. Iltaruokailu on 4-5 aika, aamuruokailu tulee 8-9 aikaa. Sitten voi olla iltapalaa, kuka on silloin hereillä, kuka ei ole vielä lääkkeiden kanssa nukutettu, nukahtanut. Valitettava tosiasia on tämä huomio, että kaikkein huonoimpia 70 laitoksessa oli 63 kappaletta julkisen sektorin laitoksia. Nyt täytyy kysyä sitä, että mistä johtuu, että julkisen sektorin laitokset on huonoin. Valtio kiristää koko aika kuntien budjetteja, kunnat pannaan entistä ahtaamalla, henkilökuntaa vähennetään, eläkkeelle jäävien tilalle ei tule uutta, henkilökuntaa on kielletty, henkilökuntamäärien lisäämiset, kaikki nämä asiat. Ne on niin kuin yksi semmoinen, ja sen seurauksena siellä tapahtuu niin, että kyllä silloin sitten henkilökunta palaa loppuun, se on vähän niin kuin vääjäämätön tosiasia. Terveydenhuollon työterveyshuollossa pitkään työtä tehneenä, niin muistan niitä ihmisiä, ketkä oli niin kuin aivan, että sitten se yksi keino oli, että lähdettiin vuorotteluvapaalla vuodeksi ja kerättiin akku täyteen taas, että jaksettiin muutama vuosi painaa. No nyt nämä vuorotteluvapaasysteemitkin on romuttumassa ja niin poispäin, mutta että se, että ihmiset vetää itse niin viikko, että joku vuorotteluvapaan jälkeen jaksaa taas muutama vuoden, niin onko se niin kuin laittaa taas hyvinvointiyhteiskunnassa. Jos pitäisi työelämänkin olla, niin kuin jää tolkullaan. No kun oli vuoden kuluttua lain voimaan astumisesta tarkistettu näitä palveluita, koska piti olla henkilökuntaa riittävästi, niin sitä 0,5 mitoitusta jäi täyttämättä, toteuttamatta yli 160 hoitopaikkaa. Eli jos yli 160 hoitopaikassa on liian vähän henkilökuntaa, tarkoittaa sitä, että siellä on tuhansia vanhuksia, joilla ei ole tarpeeksi hoitajia siellä talossa. Mutta se tarkoittaa myöskin, että siellä on tuhansia työntekijöitä. Henkilökuntaa, joka tekee niskalimaista töitä ja vetää itse pippuun sillä. Ja tämä katastrofi on semmoinen, minkä vuoksi piti eduskunnan ottaa laki auki niin sanotusti, jos hoitohenkilökunnan määrä ei toteudu. Vuosi aikaa sitten joulukuussa
tämä asia tarkastettiin eduskunnassa edellisen eduskunnan aikana. Se oli jouluviikolla tämän asian käsittely eduskunnassa. Ja silloin todettiin, että ei todellakaan toteudu. Siellä oli jopa niinkin raju tilanne, kun äänestyksellä, se ei ollut muuta sää, mutta 170 ja parikymmentä, niin, niin todettiin, että ei tarvitse sitä varten avata lakia. Että kyllä se näin menee ihan hyvin. Että ei nyt ole alle 200 hoitopaikkaa, kun rikkoo tätä suositusta. Ja se sai jäädä suositukseksi, sitä asiaa ei siirrettykään lakimääräiseksi, jolloin suositus on aina kevyempi toteuttamisvelvoitteiltaan, eli ei kuntien tarvitse pitää siitä niin tiukasti kiinni, se ei ole laki, vaan se on vain suositus. Ja kysymys siitä, että kun perustuslaki sanoo, että jokaisella, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttämää turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Eli tässä on nämä molemmat puolet, sekä toimeentulo että huolenpito. Niin kysymys siitä, että kun eduskunta päätti esimerkiksi heikentää tätä hoidettavuuden hoitohenkilökunnan määrää ja pudotti hoitotasoa ihan selvästi ja huolenpitoon. Niin mitä sen seurauksena, kun perustuslaki sanoo näin ja lainsäätäjät huonosi tilannetta, niin sehän on selvästi ristiriidassa tämän perustuslain kanssa. Ja vanhuspalvelulaki tässä kohtaa niin kuin ei ole enää samassa juonessa perustuslain kanssa, joka tarkoittaa sitä, että on ihan selvästi kyseenalaista se, että onko siinä kokonaan perustuslaki rikottu. Oli viime helmikuussa Helsingissä kokous, missä sattuisin osumaan samaan pöytään silloisen perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja Johannes Koskisen kanssa, joka ei ole enää, hän lähti EU-hommiin. Mutta silloin oli vielä eduskunta virallisesti toiminnassa, ei ollut vielä vaihtunut eikä ollut vaaleja. Mä kysyn Koskiselta, että miten tämä asia selittyy, että eikö tässä kohtaa perustuslakivaliokunnan olisi pitänyt nähdä se, että nyt on rikottu lakia, koska näin paljon heikennetään. Plus sen lisäksi otettiin sieltä laista pois se kohta siihen oikeuteen, arvokkaaseen vanhenemiseen. Nämä kaksi asiaa, hyvin suurta tärkeä asia. Tämän arvokkaan vanhenemisen pois pyyhkiminen hoitoon pääsemiseksi, plus sitten tämä henkilökuntamäärä, mikä pudottaa sitä hoitotasoa. Niin. Koskinen mietti hetken aikaa siinä pöydän vieressä ja sanoi, että niin no, kyllähän hänkin sitä vähän ihmetteli, että se tuli sieltä sosiaalivaliokunnasta hallituksen esittämässä muodossa meidän perustuslakivaliokuntaan. Niin, mutta entäs perustuslakivaliokunta, mitä teidän valiokuntanne sanoi, että asia erikseen, mitä sosiaalivaliokunta on jättänyt sanomatta, puuttumatta, mutta eikö perustuslakivaliokunnan olisi pitänyt puuttua? Hän oli taas tovi hiljaa. Sitten hän sanoi, että niin kyllähän tässä nyt niin kävi, että huomattavaa osaa kaikkein heikommassa asemassa ja huonommassa kunnossa olevia vanhuksia jää täysin heitteille. Tämä oli perustuslakivaliokunnan puheenjohtaja sanonta sen jälkeen, kun heidän valiokunta oli hyväksynyt tämän lainmuutoksen. Eli oli jättänyt pois ne mitoitukset, mutta myöskin heikentänyt sitä hoitoonpääsykriteeriä. Puheenjohtaja myös, että töppi tuli tai tarkoituksella tehtiin miten vaan, mutta näin kävi. Olen yrittänyt tätä asiaa viime kevään eduskuntavaalien yhteydessä tentata monissa paneeleissa eduskunnassa istuneet kansanedustajille, mutta ei siihen tullut tolkullista vastausta oikeastaan keneltäkään. Siellä sanotaan nimenomaan laissa, että kunnan on toteutettava, siis aikaisemmassa laissa, että kunnan on toteutettava iäkkään henkilön arvokasta elämää tukeva pitkäaikainen hoito ja huolenpito. Mut se, että tämä pyyhittiin pois ja sitä ei enää tapahdu, eli tämän arvokkaan elämän merkitys on niin ohi pyyhitty vanhenemisen yhtenä
oikeutena. Ja lopun edes näistä asioista jälkeen sit enää on vain nämä tietyt lääketieteelliset kriteerit, minkä kanssa sinne päästään. Sen tilalla lakia muutettiin ja kevennettiin semmoisella sanonnolla, joka niin kuin, antaa mahdollisuuden keplotella sen kanssa miten vaan. Elikkä, jos lopputuloksena katsoo, mitä meidän pitäisi tehdä, mun mielestäni, mitä mä nostan, niin on se, että meidän pitää ensinnäkin tapella näiden asioiden lisäksi, mitä Pälvi toi esille, mitä ilmeni Sepon tuomisroteleissa. Niin se, että pitäisi tapella sen arvokkaan vanhuuden palauttamiseksi, eli oikeushoitopaikkaa, henkilökuntamitoitus, sitä tänä päivänä hyvin vahvasti ovat ajaneet nämä ammattiliitot, mutta myöskin pitää pyrkiä seuraamaan kunnissa, mitä siellä tapahtuu, mitä jää toteutumatta, miten toteutuu nämä asiat. Tunteleeko päättäjät ollenkaan tosiasioita? On järjestettävä erilaisia kansalaisten päättäjille tehtävä kuntalaisaloitteita. Kansalaisaloitteita, joita nytkin kerätään valtakunnallisesti näiden asioiden merkeissä, täälläkin on mahdollisuus allekirjoittaa niin poista. Eli meillä on äärettömän iso työsarka ja niin kuin sanottu, tämä on kyllä sellainen kokonaisuus, mikä meillä tänäpän tässä on pöydälle, kun me puhutaan eläkkeistä ja hallituksen viimeisistä törkytempuista plus sen lisäksi koko vanhusten huollosta, me ollaan aika kaoottisessa tilanteessa ja me tarvitaan voimavaroja, ei pelkästään eläkeläisten voimavaroja, me tarvitaan kaikkien omaisten voimavarat, koska nämä asiat koskevat kaikkia ikäihmisten omaisia, jokaisella on vanhemmat ja isovanhemmat, jokainen vanhenee aikanaan. Tämä on koko yhteiskuntaa läpäisyperiaatteella koskettava asia, tämä vanhustenhuolto ja eläkepolitiikka ja eläkkeet. Kaikki niihin liittyvät asiat. Loppu. Kiitos. Kiitos Kaija.